Terveys kaikille. Häyrysen Mikko Kihulta, joukkueurheiluasiantuntija, vähän reilu parikymmentä vuotta ollut tässä ja aloittanut Kihulla jo vuonna 1996 ensimmäisen kerran, eli historiaa jonkun verran on. Aiheena tänään huippupelaajaksi kehittyminen 2024, eli meillä viime vuoden tai viimeisen 1,5 vuoden aikana käynnissä ollut hanke liittyen pallopelaajien kehittymiseen kohti huipputasoa, ja itse tämä aihe on kiinnostanut tietysti tähän työnkuvaankin liittyen jo pitemmän aikaa ja on seurannut tutkimusta ja sitä kautta. Työryhmänä meillä Kihulla on ollut Minna, Kaisu ja Anssi sekä allekirjoittanut ja tärkeät yhteistyökumppanit, kenen kanssa asia on tehty eteenpäin, on ollut jalkapallo, jääkiekko, koripallo, käsipallo, lentopallo, salibändi ja pesäpallo ja sitten lisäksi olympiakomitea. Eli tämmöisellä porukalla asiaa on työstetty. Mitä me on tehty? Kyselytutkimus U16-U20-ikäisille maajoukkuepelaajille sekä tytöissä että pojissa. Maajoukkueleireille tehtiin kysely, johon kaiken kaikkiaan vastasi 537 pelaajaa. Ja koko tämän tutkimuksen nykyinen raporttihan julkaistiin pari viikkoa sitten. Se löytyy Kihun nettisivulta, jos haluaa laajemmin lukea asiasta. Mutta tässä esityksessä mä keskityn noihin taustatietoihin sekä tuohon pelaajapolkuun eri uran vaiheissa. Niihin kahteen ja niistä hieman myös sitten kansainvälistä tutkimusta liitteeksi, eli ei pelkästään tämän esityksen tämän tutkimuksen tuloksia. Vastaajia 6 lajista hieman eri määriä. Poikia on jonkun verran enemmän kuin tyttöjä, etenkin jääkiekossa ja salibändissä. Muissa lajeissa aika lailla tasaan. Ja sitten 2 suurinta lajiryhmää on salibändi ja jalkapallo. Ensimmäisenä kokonaisuutena suhteellisen iän vaikutukseen, eli siihen, että missä vaiheessa vuotta pelaajat ovat syntyneet ja miten se vaikuttaa siihen, miten päästään niin kuin maajoukkueryhmiin. Ja meidän tulosten mukaan niin viimeisen vuosineljänneksellä vain noin 15% pelaajista, jotka on maajoukkueryhmissä, niin on päässyt mukaan. Eli selkeästi alkuvuonna syntyneiden määrä korostuu. Ja erityisesti se korostuu siellä 14-16-vuotiaissa ja sitten himpun verran vähemmän 17-19-vuotiaissa. Lapsiahan kumminkin syntyy keskimäärin 25% joka vuoden neljänneksessä, eli siinä mielessä ton pitäisi olla suhteellisen tasaisesti. Lajien välinen vertailu: koripallossa eniten vuoden ensimmäisen puolikkaan aikana syntyneitä ja sitten jalkapallossa ehkä selkeästi vähemmän, eli siellä ollaan niin kuin puolet ja puolet, kun jaetaan se noin vuosipuolikkaisiin. Ja sitten jos verrataan vielä pikkasen tarkemmin, eli tuossa on jaettu niihin 14-16-vuotiaisiin ja 17-19-vuotiaisiin, niin nähdään se, että se katoaa se suhteellisen iän vaikutus jonkun verran tuossa, kun ikää tulee lisää, mutta edelleen se on havaittavissa siellä 17- ja 19-vuotiaissa. Sitten tehtiin vähän analyysiä, miten meidän suomalaisten aikuisten maajoukkuepelaajien syntymäkuukaudet jakautuu. Ja tässä on 214 mies- ja naispelaajaa, ketkä on valittu maajoukkueeseen viimeisimmissä tapahtumissa, missä periaatteessa kaikki parhaat on mukana. Eli esimerkiksi jääkiekossa tämän juuri alkavan neljän maan turnauksen joukkueet ja koripallossa taisi olla olympiakarsintajoukkue, eli ei otettu semmoisia ryhmiä mukaan, missä on pois parhaita pelaajia. Ja naisissa havaitaan vähän vähemmän, mutta aika vähän vähemmän kuin miehissä, eli Suomessa tämä ilmiö on aika voimakkaasti näkyvissä myös meidän aikuisten maajoukkueissa. Sitten meidän blogia varten tehtiin vähän analyysiä kori- ja lentopallon olympiamitallisteista tällä vuosituhannella. Ja
siellä taas voidaan havaita, että naisten puolella oikeastaan sitä suhteellisia vaikutusta ei ole. Siellä viimeisellä vuosineljännekselläkin syntyneitä on 24%, kun taas miehissä sitä jonkun verran on. Ja kun katsotaan myös kansainvälistä tutkimusta, niin on samankaltaisia tuloksia kuin tässä. Eli naisten puolella se käytännössä melko lailla häviää se suhteellisia vaikutus, mutta miehissä se palloilulajissa edelleen säilyy aikuisiässä. Viime vuosina on löytynyt semmoinen niin sanottu underdog-efektiä havaittu, eli ne pelaajat, jotka syntyy siellä loppuvuonna, niin voivat jopa aikuisiässä sitten ollakin hyötyneet asemastaan ja menestyvät paremmin kuin ne alkuvuonna syntyneet. Ja siihen niin kuin perusteluina on löytynyt semmoisia, että kun nämä fyysisesti ehkä myöhemmin kehittyvät sitten, tai joutuvat selviytymään siellä fyysisesti kehittyneempien joukossa, niin heidän taktiset taidot kehittyvät ehkä paremmin, ja sitten kun se fyysinen tasapäisyys löytyy, niin sitten ollaankin loppujen lopuksi parempia pelaajia. Ruotsalaiset oli tehnyt jääkiekkoilijoista laajalla aineistolla, eli tämä oli heidän niin kuin urheilulukiolaisista 2200 pelaajaa 20 vuoden aikana, ja siellä oli otettu se koko aineisto ja katsottu, että ketkä sieltä pääsee NHL ja ketkä ei. Ja sitä oli katsottu myös niin kuin maajoukkueen ryhmiin pääsyn mukaan. Ja tuloksina havaittiin se, että U16 ikäluokkaa maajoukkueeseen valituista, niin vain puolet niistä NHL:ään päätyneistä pelaajista oli löydetty siinä vaiheessa sinne U16 maajoukkueeseen. Ja U18, U20, niin selkeästi prosenttiosuudet kasvaa, eli jo sinne U20 maajoukkueeseen oli löydetty niistä 92%. Eli tämä kuvastaa sitä, että miten vaikeaa se valitseminen ja oikeiden pelaajien löytäminen on siellä nuoremmissa ikäluokissa. Ja tässä tutkimuksessa oli sitten myös jaettu toi pelaajamassa aikaisin kehittyneisiin, niin kuin normaaliajassa kehittyneisiin ja sitten myöhemmin kehittyneisiin. Eli tämä perustui niin kuin biologiseen kehittymiseen, ei syntymäikään, vaan oli luokiteltu pelaajat noin. Ja tässä havaitaan myös selkeästi se, että niitä U16, U18, niin ne aikaisin kehittyneet ovat valtaryhmänä, mutta mielenkiintoisesti sitten sinne NHL:ään päätyneissä onkin 40% niitä, jotka ovat biologisesti myöhään kehittyneitä. Eli tässä nähdään sitä underdog-efektiä selkeästi. Sitten seuraavana kokonaisuutena tuohon pelaajapolkuun, eli miten ne pelaajien urat niin sanotusti on kehittyneet, voiko vielä lapsuudessa sanoa urista, mutta pelaajapolun vaiheista kumminkin. Suomalaiset maajoukkueisiin päätyneet pallopelaajat aloittanut seurassa keskimäärin 6-vuotiaana, valinneet päälajin noin 10-vuotiaana ja tehneet keskittymispäätöksen päälajiin noin 11-vuotiaana. Eroja sitten totta kai on, eli on toisenlaisia niin kuin ääripäitä molempiin suuntiin olemassa. Pojilla vähän aikaisemmin aloitetaan seurassa, mutta taas se päälajien keskittyminen tapahtuu vähän myöhemmin kuin tytöllä. Ja sitten jos verrataan noita 14-16-vuotiaita, eli jotka tällä hetkellä ovat sen ikäisiä tai niitä 17-19-vuotiaita, niin tuossa havaitaan semmoinen pieni ero, että noin 14-16-vuotiaat on tehnyt niitä valintojaan aikaisemmin kuin viime vuonna 17-19-vuotiaat. Lajikohtainen vertailu. Jalkapallo ehkä erottuu selvimmin muista lajeista, eli siellä valinnat tehdään aikaisemmin. Jääkiekko aloitetaan aikaisin. Ja ehkä sitten lentopallo poikkeaa taas sitten lajina, jossa sekä aloitetaan vähän myöhemmin, että nämä valinnat tehdään sitten vähän myöhemmin kuin muissa lajeissa. Mutta erot ei hirvittävän isoja ole.
Sitten kun näitä vähän painetaan mieleen, eli aloitusikä meillä oli se 6 vuotta ja sitten erikoistuminen tuolla 10 ja 13 vuoden välissä ja verrataan sitä, mitä SPLIS-tutkimuksen yhteydessä 14 maan huippupelaajilta on kysytty. Eli huippupelaajat oli tässä määritelty niin, että on joko top 16 maailmassa oleva joukkue tai sitten olympiakomitean tukea saava pelaaja. Ja havaitaan selkeästi, että aloittamisikä myöhemmin, vähän lajeista vaihdellen 7-11 vuotta, jääkiekko ja jalkapallo 7-vuotiaana ja lentopallossa aloittamisikä 11. Ja sitten erikoistumisikä, niin siellä käsipallo, jääkiekko 14-vuotiaana erikoistuminen ja lentopallossa viimeisenä 17-vuotiaana. Eli selkeä ero siihen, miten Suomessa tapahtuu nämä erikoistumispäätökset. Sitten kysyttiin sitä, että missä lajissa olet aloittanut urheiluseuran harrastamisen, niin palloilijoista noin 70% aloittaa harrastamisen siinä lajissa, mikä lopullisesti päätyy siksi päälajiksi. Ja pojilla tämä on isompi, eli jopa 75% aloittaa siinä lajissa, mihinkä lopulta päätyy. Lajikohtaista eroa jalkapallo 82% aloittaa siellä ja sitten koripallo 52% ja lentopallo 58% pienimpinä lajeina. Tässä voisit aina pohtia, että kuka tässä sen lajivalinnan tekee, kun tämä näin menee. Eli onko se vanhempi, joka vie sinne ensimmäiseen seuraharjoitukseen vai tekeekö se lapsi itse sen valinnan jossain kohti harrastushistoriaansa. Sitten kysyttiin, että mikäs on sitten ollut mahdollisesti se toinen laji, jos on harrastanut jotain muuta kuin sitä omaa lopullista päälajiaan, niin jalkapallo erottuu selkeästi. Ehkä se johtuu siitä, että laji on selkeästi Suomessa se isoin laji, mutta muuten tuo lajikirjo on melko reipas. Sieltä löytyy kamppailulajeja, uintia, muita pallopelejä, hiihtoa, tennistä. Ja tämä on siinä mielessä ihan hyvä asia, että kansainvälisissä tutkimuksissa todetaan, että niin välttämättä tällä toisella lajilla ei ole ihan niin merkitystä sen urakehityksen näkökulmasta, vaan tärkeää on, että on jotain muita lajeja ja se voidaan se monilajisuus nähdä niin sanotusti valmistautumisena tulevaan oppimiseen, että vaikutukset ei välttämättä näy siinä nuoressa iässä, mutta pidemmällä aikavälillä aikuisiässä siitä voi olla etua, että niitä muita lajeja on. Sitten kysyttiin päälajin valitsemishetkellä, että mikä tilanne on muiden lajien suhteen, ja siellä 3/5 harrastaa myös muita lajeja silloin siellä 8-11-vuotiaana, kun niitä valintoja on tehty. Käsipallo ja lentopallo erottuu siinä, että siellä niitä muita lajeja harrastavien osuudet on suurimpia, ja toisaalta sitten jääkiekko, jalkapallo, koripallo, niin siellä joko ei harrasteta muita lajeja tai sitten se heti siinä vaiheessa, kun on tehty se valinta, niin on lopetettu ne muiden lajien harrastaminen. Sitten harjoitteluhistoriaa kysyttiin niin, että kysyttiin päälajin harjoittelusta, ohjattua harjoittelua, omatoimista harjoittelua ja pihapelejä ja pelailuita. Ja siitä sitten yhteensä saatiin kokonaismäärä. Muiden lajien harjoittelussa kysyttiin vain summaa, paljonko harjoitellaan ja paljonko niitä muita lajeja on. Ja näistä sitten yhteensä saatiin kokonaisharjoittelumäärä. Pitää ymmärtää, että tämä ei ole kokonaisliikuntamäärä, mutta tämä on kokonaisharjoittelumäärä. Ja kysyttiin 3 ikävaiheessa, eli 7-9-vuotiaana, 10-12-vuotiaana ja sitten itse asiassa 13, 14 ja 15-vuotiaat kysyttiin erikseen. Ja määriä, kun katsotaan harjoitusmääristä, niin tuolla jo 7-9-vuotiaana niin ollaan jo ohjatun harjoittelun suhteen 3-4 harjoituksen välissä ja sitten sitä omatoimista on vajaa 2 kertaa viikossa ja 10-12-vuotiaana pysytään samalla tasolla, sitten tuolla vasta
14-15-vuotiaana rupeaa toi ohjatun harjoittelun määrä nousemaan sinne lähemmäksi 5 kertaa viikossa ja toisaalta sitten toi omatoiminen pysyy aika lailla siellä 2 harjoituskerran luokassa. Sukupuolten ja ikävaiheiden suhteen, kun tätä tarkasteltiin, niin poikien ja tyttöjen välillä nähdään ero päälajin harjoittelussa ja se selittyy sillä, että tytöillä pihapelien määrä on pienempi kuin pojilla. Muuten joukkueharjoittelua ja sitten omatoimista harjoittelua tehdään ihan suunnilleen yhtä paljon. Jännä droppi tapahtuu 13-vuotiaana, eli kun mennään yläkouluun, niin harjoitusmäärät putoavat. Suurimpana syynä se, että muiden lajien harjoittelu vähenee ja sitten toisaalta tämä pihapelaaminen vähenee siinä kohtaa. Ja sitten vasta tuolla 15-vuotiaana päästään sen päälajiharjoittelussa samalle tasolle kuin mitä oltiin siellä 12-vuotiaana, eli siinä yläkouluvaiheessa tapahtuu, tai yläkouluun mentäessä tapahtuu droppi. Lajeja vertailtiin. Jääkiekko nousee selkeästi esille lajina, jossa harjoitellaan eniten päälajia. Ja jalka- ja koripallo tulee sitten siinä perässä, mutta selkeämmin on tuo jääkiekon osuus tai harjoitusmäärät ovat isoimpia ikäryhmästä riippumatta. Eri ikävaiheissa katsottiin, minkä verran niitä pelaajat harrastaa muita lajeja. Ja 7-9-vuotiaana vähän reilu puolet pelkästään päälajia. Ja siitä se vähenee se muiden lajien harrastaminen niin, että 13-15-vuotiaana enää 11% harrastaa muita lajeja. Sitten katsottiin sitä kokonaisharjoittelumäärää, eli päälajiharjoittelu ja muiden lajien harjoittelu yhteensä. Ja iso ero havaitaan siinä, että kun niiden välillä, jotka harjoittelee vaan sitä yhtä lajia ja niiden välillä, joilla on myös se yksi tai useampi muita lajeja mukana. Eli jo tuolla lapsuusvaiheessa, eli alle 12-vuotiaana siellä on niin kuin 1,5-kertainen ero melkein. Jalkapallossa ja jääkiekossa nämä muiden lajien harrastamisen vaikutus oli pienempi, koska sitä lajiharjoittelua niissä lajeissa on pikkasen enemmän. Sitten katsottiin, että paljonko sitä omatoimista harjoittelua missäkin ikävaiheessa tehdään. Se pienenee koko ajan, kun mennään kohti aikuisikää ja tyttöjen ja poikien välillä havaitaan selkeä ero. Eli tytöt tekevät omatoimista harjoittelua vähemmän ja se selittyy sieltä pihapelien pienemmällä määrällä. Sitten jaettiin tuo koko aineisto 3 ryhmään sen mukaan, paljonko päälajissa tehdään omatoimista harjoittelua, tai paljonko päälajin omatoimisen harjoittelun prosenttiosuus on. Eli alimmassa kolmanneksessa omatoimista harjoittelua on siellä vain 8-15%, kun taas sitten tuolla ylimmässä kolmanneksessa on 48% 71% vähän ikävaiheen mukaan. Ja se mitä tästä havaitaan, niin se porukka, joka tekee eniten ohjattua päälajiharjoittelua, harjoittelee loppujen lopuksi kaikista vähiten. Ja ryhmä, jossa päälajin ohjattu harjoittelu, eli toi ylin kolmannes ryhmä, niin siellä sitä ohjattua harjoittelua on kaikista vähiten, niin sitten kokonaisharjoitusmäärä onkin suuri. Eli tässä viittaisi siihen, että jos sitä ohjattua harjoittelua on paljon, niin sitä aikaa sille omatoimiselle harjoittelulle ei ole, tai siihen ei ole mahdollisuuksia, eikä halua. Eli tämä antaisi vihjeitä siihen, että sen ohjatun harjoittelun määrää niin kuin kannattaa miettiä, paljonko sitä tarjotaan, että mahdollistettaisiin se omatoiminen harjoittelu. Sitten jos tästä vähän valmennuksellista yhteenvetoa, ajatuksia sinne käytännön toimintaan, niin tärkeää olisi tarjota kaikille pelaajille mahdollisimman tasaveroiset olosuhteet kehittyä iästä tai kehitysvaiheesta riippumatta.
Eli ymmärtää tämä suhteellisen iän vaikutuksen käsite ja huomioida se sekä näiden myöhemmin syntyneiden että toisaalta näiden myöhään kehittyvien pelaajien kohdalla. Tiedän, että tämä on juniorivaiheessa vaikeita, kun halutaan menestyä, niin se tarkoittaa sen peliajan kanssa pelaamista, miten sitä jaetaan, mutta vähintäänkin siellä harjoitustilanteessa tämä pitäisi pystyä tunnistamaan, että kaikille tarjotaan hyvät mahdollisuudet kehittyä. Ja kansainvälisesti on havaittu tätä niin sanottua underdog-efektiä, eli nämä myöhemmin syntyneet ja myöhään kehittyvät voivat jopa olla lopulta ne parhaat pelaajat, mitä tulee. Toisena suosituksena, että suosi monilajisuutta ja pidä se päälajin ohjatun harjoittelun määrä kohtuullisena, etenkin siellä lapsuusvaiheessa. Et kansainvälisesti verrattuna meillä päälaji valitaan ja erikoistutaan aikaisin. Ja kansainväliset tutkimukset, kun on verrattu aikuisvaiheen huippumenestyjiin ja vähemmän menestyviin urheilijoihin, niin on havaittu, että ne, jotka harrastaa pidempään ja enemmän muita lajeja, niin ovat lopulta niitä menestyvämpiä aikuisurheilijoita. Yksi hyvä puoli monilajisuudessa tämän tutkimuksen mukaan on, että se johtaa suurempiin harjoitustuntimääriin. Ja sitten se päälajin ohjatun harjoittelun määrä kohtuullisena pitäminen perustuu siihen, että jos sitä ei ole liikaa, niin sitten se mahdollistaa sen suuremman kokonaisharjoittelumäärän myös siinä päälajissa, koska se omatoiminen harjoittelumäärä pysyy isompi. Ja tuossa on vielä meidän yhteistyökumppanit ja ilo on todeta se, että meillä on näiden 7 lajiliiton ja olympiakomitean kanssa solmittu 5 vuoden jatkosopimus, eli tutkimustyö aiheen parissa jatkuu ja laajenee ja saamme sieltä varmasti mielenkiintoisia tuloksia ja tietoa siihen, miten toimintaa on hyvä jatkossa kehittää. Kiitoksia.